Milloin rytmihäiriöistä pitää olla huolissaan? No semmoiset lisälyönnit, jotka tuntuu jumpsahduksina lenkin jälkeen, kahvin jälkeen, levossa, ovat harmittomia yleensä. Voi sanoa yleisesti, että jos kunto heikkenee tämmöisen rytmihäiriön vuoksi, saattaa olla rasituksessa. Yhtäkkiä rupeaa lyömään 200 niin kuin Jani Sievisellä Atlantassa ja sitten menee pois. Tai sitten sellainen tilanne, varsinkin kun ikä tulee enemmän eteisvärinä, että pulssi on täysin epäsäännöllinen, sitä ei välttämättä itse tiedostakaan, joten meillä on semmoinen hanke oikein Suomessa, että tunne pussisi, ei kun pulssisi, että ihmiset tiedostaisi tämän asian, koska eteisvärinässä eteiset supistuvat monta sataa kertaa minuutissa ja sinne saattaa syntyä hyytymä eteiskorvakkeeseen ja sieltä se onnettomissa olosuhteissa kuin liian paksuperhoseksi lähtee ja poksahtaa aivoihin ja tekee aivoinfarkti. Se on sellainen, jossa ei ole mitään oireita, joka pitää vaan tiedostaa.